huomenna. Tulin tähän aamulenkille nytten ja tästä se päivä taas sitten alkaa. Pikkusen oli kylmä keli, kun piti tankata vaatettakin ihan huolella päälle. Et ei ole mikään niinku ihan lämmin keli täällä, vaikka kesä pitäisi olla. Mutta tämän kanssa on vissiin pärjättävä. En ole aamulenkkiä tällä viikolla oikeastaan nyt vielä tehnyt, nyt sitten viikonlopun aikaan teen nämäkin ja yksi reenihan mulla enää sitten jäljellä. Mutta lenkkeellä ja sitten pääsee syömään. Tän viikonlopun aikana mä otan teidät mukaan, että mitä tapahtuu. Et esimerkiksi treenataan olkapäitä ja tehdään töitä. Tervetuloa! Ja varmaan osa huomasi Snapchatista, että muistin siellä kertoa tästä uudesta kamerasta. Elikkä se, millä mä nyt kuvaan, on Canon G7X Mark II. Eli käytännössä vlogaamiseen suunniteltu kamera. Ja tää on kyllä ihan sika hyvä. No hei! Hei! Hyvä, kun nää aupillerit mä oon vetänyt tälleen ihan niinku shottimukista. On vaan ainakin jotain käyttöä tässä elämässä. Mut joo, en oo esimerkiksi C-vitamiiniikaan vetänyt enää hirveästi ihan vaan just johtuen, että aurinkokin on jopa paistanut. Mut kohta päästään syömään aamupalaa ja nyt mä rupeen keittää kahvia. Joo, perusaamun koomailut on hoidettu nyt, mutta siis mun pitää oikeesti keittää riisiä vielä. Tuolla nukutaan vielä, niin siis mä puhun vähän hiljempaa, mut siis... en voinut tätä niin kuin eilen illalla sitten tehdä, mutta pitää saada hiilarit mukaan töihin, niin tässä työvuoro alkaa 2 tunnin päästä ja bussi lähtee 1,5 tunnin päästä. Siinä mä se ei ole mitenkään hirveä kiire. Pitää jotenkin lärvi laittaa vielä, että näyttää ihmiseltä. Mut tää riisinkeitto. Nyt on lärvi laitettu kuntoon ja kohta lähdetään sitten bussilla töihin. Kerrankin näyttää niinku vähän enemmän ihmiseltä, kun oli just pari päivää vapaalla, niin ei niinku ihan hirveän ihmiseltä tullut näytettä sinä aikana. Onko sä hengissä? Oi sua. Ihan väsy niin. Ihan väsy on. Niin. We can die in desire.
Päivä puulumassa. Nyt perus ylämäkeen kävelyä, mut bussilla himaa ja syömään ja ruokakauppaan sitten vielä illaksi. Mut joo, päivä meni kyllä vähän hitaasti, mutta tämmöstä tää on. Hirveesti puuskutan, kun kauhea ylämäki tuossa bussipysäkille mennessä. Mä lähden nyt sinne kauppaan, niin mä pöllin sun auto. Juu, lainaa auto. Jees. No niin, varaa. Moikka. Täydellinen rikos. Miehen auto varastettu. No ei vainiskaan. Pitää lähteä käymään kaupassa, kun aika lailla lihat loppu. Ja sit kaikki kasvikset on loppu. Ja niin edelleen. Niin tarvii vähän täydentää varastoja, niin lähden sitten autolla. Mähän myin siis mun oman auton pois tässä muutama viikko sitten. Ja sitä ei tosissaan enää ole. Ja mä oikeastaan mietinkin, että mä en itselleni hommaa enää uutta autoa, koska se on niin jäätävä rahasyöppä. Sit kun come on, mä asun Tampereella, täällä kulkee TKL sun muut sen verran hyvin, että se on vähän turha. Niin mä sitten pöllin aina tälle muitten autoja, niin sille parokaa kaikki omia autoja, koska mä voin hakea ne. Mutta joo, mä liikun bussilla. Mä sanoin, että hei aurinko, mitä sä teet? Meni niinku valo ihan. Noni. Nyt meillä on taas valoa. Mutta joo. Eikä tässä, mä lähden ajelle kaupan suuntaan, kun sinne käy pitkä matka, niin vähän suppailee. Joo, ruppena toi kellokin olemaan ja semmonen 10:30, että rupee kyllä tää päivä olemaan pulkassa, mutta huomenna sitten tapahtuu semmosia reenihommia sitten vähän enemmän, että tänään oli vähän tämmöstä niin kuin lepopäivän tynkää ja huomenna jatketaan meidän viikonloppuun. Huomenta ja tervetuloa sunnuntaipäivään. Kävinkin tossa jo lenkillä. Tulin sieltä äsken, kävin 45 minuuttia käpöttelemässä. Oli ihan kiva keli, vaikka oli vaan 10 lämmintä taas. Mutta kuitenkin, että ei ollut niin, kuitenkin, ei ollut niin kylmä kuin eilen tuolla pihalla. Jos kohta tässä aukoa tulille, mun pitää tehdä vähän eväitäkin tässä ja pakata mun treenijuomat ja treenikassi, koska tänään treenataan olkapäitä. Tässä tulee ihan jeespäivä. On muutama tunti töitä tuossa ennen iltatreeniä ja sitten pääsee salille ryskeä. Siellä. Huomenta. Huomenta. Pakataanko me reenikassi? Pakataanko me vähän reenikassia? Pistetäänkö me sut sinne reenikassiin? Laitetaanko me sut sinne? Ei me laiteta. Niin. Nyt ruvetaan pakkaamaan treenikassia. Laitetaan kaikki vamppet valmiiksi. Lähdetään sitten töiden kautta treenaamaan. Tänään viikon paras treeni. Thank you.
Nyt on vihdoin kaikki pakattu ja valmiina lähteä töihin. Onneksi ei ole siinä mielessä pitkä työpäivä, että kerkeä hyvin reenata. Mullahan on HIIT-treeni vielä sitten tähän treenin päälle tänään, että saa sit sykkeet korkealle ja rasvan pala. Tähän mennessähän mulla on siis koko painon pudotus, mitä on 8 viikkoa ollut dietillä, niin 5 kiloa on lähtenyt. Kyllä se niin kuin näkyy ja tuntuu, että 5 kiloa on tästäkin ruodosta lähtenyt. Mä oon muutenkin silleen suht pienikokoiseen kuntoon päässyt jo offikaudella, niin nyt tuntuu, että mä vaan pienenen entisestään, niin aika hassu kaikki vaatteet roikkuu päällä. Mut tää on tämmöstä. Ja edelleen meillä nukutaan tähän aikaan vielä, joten ei viitti puhua hirveän kovaa. Mut mä tästä varmaan liikun vähän ajan päästä töihin. Jälleen kerran töihin menossa. Just hyppäsin bussista ulos. Nyt vedetään duunipäivä maaliin, sit lähdetään puntille. No ihan kivoja nää melkein puolen päivän menot, kun kuitenkin ton aamu saa olla rauhassa ja juo kahvit sun muut. Ja sitten vasta töihin, et kerkee niinku vähän tavallaan herätä siinä, et ei oo aina niin kuollut, kun sinne töihin menee, mutta eihän siinä. Tää My Weekendin kuvaaminen on ollut kyllä aika mielenkiintoista, koska mä olen ikinä tämmöstä tehnyt. Ja tää on ollut oikeastaan aika hauskaa, koska niinku nyt on tavallaan verme, millä kuvatakin. Mä oon ollut tosi tyytyväinen tähän mun kameraan, minkä mä nyt hommasin, mistä mä mainostinkin jo tuossa aikaisemmin. Joten voin antaa ihan lämpimät suosittelut, että ei siinä mun puhelimessa just oo mitään vikaa varsinaisesti, mutta se laatu ei ollut niin kuin tätä, you know. Että tää on kyllä ihan huippu ja tää on niin pieni kantaa mukana, että tätä ei voi vaan hypettää tarpeeksi. Tietenkin tässä nyt oli muutamaa semmoista arvostelua netissä, että mistä sit sanotte, että mikki ei ole hyvää sun muuta. Niin mun mielestä tää oli ainakin tietokoneella ihan siedettävän kuulonen ääni siihen mun puhelimeen verrattuna. Mutta katsotaan sit vielä noin iltareenit kuntoon ja tossa sitten 5 aikaan pääsenkin jo sitten töistä kotiin. Voi kauhea tukkakriisi tänä aamuna, koska en jaksanut mitään taas tehdä tälleen. Tää oli ihan päin kuusia, mutta ehkä se nyt menee tän työpäivän ajan. Mut joo, palataan iltapäivänä. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true,
baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? Purkissa nyt tältä päivää. Nyt on tehty aamuaerobinen olkapääojento ja reeni ja sitten vielä toi hiitti. Toi hiitti oli ihan killeri kyllä, että kyllä meinas niinku crosserilla kuolema tulla, mutta sainpahan tehtyä ja sitten vähän venyttelin näitä jalkoja, kun mulla on jalkapäivän jälkeen edelleenkin jalat ihan sekakipäät. Mutta nyt pääsee juomaan sen palkkarin, sitten mä vielä käppäinen tästä kotiin ja pääsee sitten syömään ja illaksi editoimaan sitten tätä videoa. Nyt kun mä pääsen tästä käppäälle kotia asti ja syömään, niin tää My Weekend on kaulan tässä. Joten ajattelin heittää tässä kohtaa nyt jo heipat ja kiittää siitä, että jos jaksat katsoa tänne asti, olet suoriutunut erinomaisesti tästä meikäläisen huikeasta viikonloppurupeamasta. Mikäli sä tykkäsit tästä videosta, muista kertoa se mulle kommenteissa ja pistä vielä mulle peuppuu, että video oli ihan onnistunut toivottavasti. Joten nähdään seuraavassa videossa. Moikka!